No niin, terve taas. Nyt on taas saavuttu työmaalle. Ja Mazdasta tosiaan pitäisi vähän ruveta kattelemaan näitä ruosteisempia kohtia täältä. Enemmän kartoittamaan ja leikkaamaan pois. Mä oon täältä jo tämmösen metrin palan suunnilleen täältä kynnyksestä leikannut pois. Sinne tarvii uutta peltiä. Kynnyspeltiä ei tosin löytynyt mistään kaupasta, se pitää tehdä sitten itse. Mutta tästä tosiaan näkee ihan auton sisälle. Eli tosta pitäisi vähän leikata pois. Sitten pitäisi ottaa täältä tää lista, nypätä pois. Ja toiselta puolelta olisi tietenkin sitten aika lailla samanlainen juttu, paitsi että täällä kynnys on aika hyvä, aika tuoretta. Mutta tästä olisi sitten kaari. Kaari aika paljon huonompi täältä puolelta, mutta ei kynnys kyllä ole niin huono. Lähtisikö tästä tämä yksi rapasuoja saman tien pois, niin näkis vähän, että minkä näköinen tämä on täältä. Kyllähän se lähtee, kun se on niin ruosteessa, että ei ruuvitkaan enää pidä. Noin. No, ei ihan niin paha kuin toisella puolella. Mutta hyvä nyt, että on tällekin puolelle kaari hommattu, niin saadaan ihan tänne ylös asti tehtyä. Eli pitäisi ottaa nyt näitä listoja pois molemmilta puolilta ja näitä vähän kartoittaa paremmin. Tällä puolella ei tosiaan ollut sisäpuoleltakaan kynnykset niin kuin hirveän pahoja, että oli pintaruostetta suurimmassa osakseen ja vähän irtoili tällaista, mutta läpi ei ollut mistään kohtaa. Mutta toi toinen puoli nyt olikin sitten vähän pahempi. Mutta jos täältä katsoo, niin täältä paistaa päivä läpi ihan kunnolla. Ja sitten tuolla etupäässä on tommonen pienempi reikä, että ne pitäisi paikkailla. Niin, ja sitten tosiaan ostin ihan tätä hommaa varten, niin hommattiin tällaisia työkaluja vähän tähän metallin työstöön. Pistosaha. Sieltä. Ja sitten stanssaustyökalu. Niin on vähän helpompi tehdä sitten kaikki työt kun noita kaaria tekee uusiksi. Sitten tuli hommattua myös tämmöistä koriliimaa. Ihan kunnollista. Alusta suojaa, että saadaan suojattua se uusi bensatankki saman tien, ellen kun sille tehdään mitään. Ja sitten valkoista pohjamaalia siihen näin väliaikaisesti. Ja sitten sinkkimaalia joihinkin kohtiin. No joo, mä otin täältä nyt takaa nämä listat pois. Lähti todella nätisti. Suurin osa liimoistakin lähti samalla. Tosin tosta sitten pala kaarta halusi jäädä mukaan tähän listan kyyttiin. Mutta meillähän on joka tapauksessa uudet kaaret ja ne on aivan mädät, niin se ei haittaa mitään. Mutta toiselta puolelta lähti kans todella hyvin. Suurin osa liimoista lähti. Tässä oli tämmönen, joka ei edes ottanut siihen koko listaan, että vähän jää nyt tänne turhaa tämä liima pyörimään, mutta täältä lähti aika hyvin. Seuraavaksi niitä saisi sitten varmaan leikkaillakin. No joo, eli mä tosiaan huomasin, että täällä paketissa oli tänne laatikon sisäpuolelle teipattu pussi ja täällähän oli sitten uusi tiiviste tohon ja ruuvit kans, joten ei tarvi uutta tiivistettä sittenkään tilata. Ja tässä vaiheessa mä voisin varmaan tän tankin päällystää massalla, ettei sitä ala ruostumaan enää sen jälkeen, kun se on sinne laitettu. Mä peitän nämä kolot täältä ja rupeen pistämään massaa päälle. Ja sen jälkeen tähän sitten liimataan. Mä oon piirtänyt tänne paikat, että mihinkä pitää liimata, niin näihin tulee semmoset pienet
huopapalat, jotka sitten vähän niinku estää sen tankin tärisemistä runkoa vasten, että mulla on ne alkuperäiset vielä tuolla tallella ja ne käy tähän aivan loistavasti, joten nyt pitää sen sitten massata toi tankki. No niin, nyt olis putkien päät tukittu ja tankki olisi siinä niinku maalaus valmiina, joten eiköhän aleta vetämään massaa pintaa. No niin. Nyt olis tankki sekä ylä- ja alapuolelta alusta suojattu ja ehkä siihen vielä toisen kerroksen mahdollisesti voi vetää tai sitten pieniä paikkauksia sen jälkeen kun se on kuivan. Mutta sen näkö sitten. No joo. Mä oon nyt saanut hitsailtua täältä kynnyksen kuntoon, niin kuin näkyy. Ja sisäpuolelta kans. Se on nyt hitsattu. Sitten mä täältä löysin vielä runkopalkista reijän, niin sekin on nyt hitsattu kuntoon ja niihin on vedetty sinkkimaalit. Tuohonkin tuli tehtyä vähän sinkkimaalia. Se oli sen verran ja ruoston, ettei lähde leviämään lisää. Ja sitten tuli leikattua tähän tämä uusi pellinpala. Että seuraavalla kertaa saisi sitten leikata tuolta pelliä pois ja pistää uuden palasen siihen. Ja sitten on mulla vielä toinen puoli jäljellä. Sieltä ei kynnykselle tarvitse tehdä mitään, mutta kun mä katoin, että tää on aika pahasti ruostunut täältä ihan niinku koko kaari, niin pitää ottaa puskuri pois ja vaihtaa koko kaari siihen, niin tulee kerralla sitten hyvä. Ja kun se menee puskurin alle, se pelti kumminkin johonkin tänne kohtaan, niin pitää ottaa siis puskuri pois ja hitsata sitten tää toisen puolen kaari.